hyvää maanantai-iltaa ja tervetuloa Tampereelle ja kovien miesten urheilun pariin. EM-kisojen kolmas päivä, kyseessä nyrkkeily. 5 uutta painoluokkaa esittäytyy tänään. Ja suomalaisia, kun on 5 mukana, se tarkoittaa sitä, että me pääsemme tutustumaan näihin uusiin sarjoihin suomalaisten kautta. Ja tänäänkin, Aki, ilmeisesti on syke aika korkealla. Meillä on ajatuksissa ainakin, että meidän valttikorttimme tänään esiintyy. Kyllä jo, että nyt on odotettavissa ilotulitusta suomalaisittain tänään. Että mä uskon, että illalla saadaan aika lailla riemuhetkiä kokea. Eilen emme päässeet ihan siihen tavoitteeseen, minkä asetimme, että kaikki suomalaiset jatkoon. Tänään vastus on myöskin aika huima, joten arvioissakin pitää olla ilmeisesti hieman varovaisempi. No tänään on vastus kova, mutta kyllä on niin, meikäläisikin on tänään kovia kehässä. Mielenkiinnolla odotan, miten käy, ja uskon kyllä hyvään tulokseen. Niin, ja sitä paitsi lähtökohtaan on hyvä, kun on kova mies vastassa heti alkuottelussa. Se tietää sitä, että silloin on pahin este jo raivattu tieltä pois. Jatkossa tulee sitten helpompia vastustajia. Nimenomaan, helppone loppua kohti vaan. Aivan. Lähdetään jännäämään tätä tapahtumaa. Haukan silmä Hiltunen opastaa meitä nyt näihin tiukkoihin peleihin. Suoma on Sami Sipilä, jolla on jo aiempaakin arvokisakokemusta Houstonin MM-kisoista muun muassa. On voittanut pari Suomen mestaruutta ja viimeiset 2 GB-turnausta. Hän kohtaa Saksan Özkan Chatikasin ja alkamassa ottelun kolmas erä. Ensimmäinen erä päättyi 1-1. Toisen erän jälkeen tilanne oli 3-3, joten molemmat erät ovat päättyneet tasatulokseen. Ja näin tässä kolmannessa erässä olisi mahdollisuus nyt sitten Sami Sipilällä tehdä hieman eroa saksalaiseen vastustajansa. Sipilähän on ottelijana tuollainen aika inhottava vastustajalle. Pitää hyvin suojauksensa, tarkkailee toista, ja kun toinen tekee pienenkin virheen, niin silloin Sami iskee. Kyllä, Sami tekee just nämä iskut sellaisena rytmin vaihdolla, eli hän heittää 2-3-4 lyöntiä nopeaan tempoon, niin siinä herkästi kaverin puolustus avautuu ja arvostelutuomarit näkevät selkeästi nämä osumat. Ja tällä hetkellä Sami Sipilä ehkä hieman tapojensa vastaisestikin vie tätä ottelua eteenpäin. Kyllä, eli yllättävänkin aktiivinen Sami on tällä hetkellä. Ja jännä tyyli tällä saksalaisella, eli hän vaihtaa välillä kätisyyttä, eli hän ottelee välillä kuin oikeakätinen, välillä kuin vasenkätinen. Sami Sipilä edustaa täällä kotimaassa Ylätikkurilan Kipinää ja häntä valmentaa kova nyrkkeilymies Tapio Pakkanen, ja Tapparihan oli itsekin aikoinaan ihan edustustason nyrkkeilijä raskaimmissa sarjoissa vain. Ja kovasti nyt näyttää siltä, että ratkaisu tapahtuu viimeisessä erässä. Viimeinen puoliminuuttinen kolmatta erään on meneillään. Ja nyt minusta mielestäni tuli selvä osuma kyllä. Ja toinen sieltä perään, eikö niin? Kyllä. Eli taas nämä rytmin vaihto tuli 2 kertaa peräkkäin 2 pistettä. Todella taitavasti tässä eteenpäin mennään, ja aivan viimeiset sekunnit erästä meneillään, ja nyt tarkkana, ettei tule saksalaisvastausta. Päinvastoin Sami ottaa vielä yhden pisteen kolmannessa erässä lisää ja alkaa tehdä eroa vastustajansa. Ja erä jäljellä, Sipilä johtaa selvässä pistejohdossa. Kuusi kolme. Sipilän johto. Neljäs erä. Ja tässä erässä Sipilälle nyt sopii tuollainen tyypillinen tarkkailu. Nimittäin välttämättä hän ei enää tarvitse lisäpisteitä, mutta taitaa niitä silti janot. Kyllä, ja turhaa ruveta liikaa passiiviseksi, koska silloin antaa aloitteet kaverille ja helposti tuomarit kääntää myös siinä kelkaa. Eli näkevät, että vastustaja lähtee tavoittelemaan ja antavat pisteitä hänelle. Ja se mikä Samilla on hyvä kyky, niin hän pystyy kyllä ottamaan itsestään irti kaiken. Me ollaan tehty useita erilaisia testejä, niin on aina käynyt ilmi se, että Sami kyllä saa kaikki irti itsestään. Ja tällä hetkellä kuntotekijät ainakin näyttävät olevan kohdallaan. Hän jaksaa hyvin tässä neljännessäkin erässä. Tämän ottelun voittaja kohtaa aikanaan sitten Dimitar Chitilianovin Bulgariasta. Se on selvä asia jo se. Ja toivottavasti voittaja on Sami Sipilä, niin kuin nyt näyttää, viimeinen minuutti ottelusta alkaa. Tyylikäs ottelu takana toistaiseksi Sipilällä.
Ja toivotaan, että hän nyt viimeiset 50 sekuntia myöskin jaksaa samaan tapaan. Nyt Samilla on niin hyvä toi paketti, että sitä on kyllä tosi vaikea murtaa. Sieltä tulee pinna ilmeisesti lisää. Eipä tullut. Aika hyvä osuma kuin. Kyllä, vasen suora osui aivan nappiin siinä. Eli saksalaisella rupeaa olla jo epätoivosta yrittämistä. Lähtee vaan työtämään, kun pitäisi käsin lyödä, mutta 30 sekpää ottelu on Samin kyllä. Uskallan sanoa se jo tässä vaiheessa. Loistavaa päivää ollaan tekemässä suomalaisittain tänään. Noin. Sami ei kyllä pidä tapanaan tässä tilanteessa enää hävitä ottelut. Hän on erittäin järkevä ottelija. Ja kuten sanoit, paketti pysyy kasassa todella hyvin loppuun asti. Noin, viimeinen 10 sekkaa 4 pistettä johtohomma on aivan selkeä. Ja sieltä taitaa tulla lisää mahdollisuus, siihen ainakin olisi ollut, nimittäin sen verran hyviä osumia. Sipilä aivan lopussakin kerää. Voitto tulee pisteen 7-3. Ja sehän tietenkin meille riittää. Tästä on tulossa meille oikein hieno ilta. Kiitos nyrkkeilijöiden totta kai ennen kaikkea. Heidän Sami Sipilä, tarkkaa työtä alusta alkaen. Joo, se oli meni niin kuin suunniteltiin. Että tarkasti lähdettiin ottaa, ettei lähdetty ryskämään. Mä tosi luulin kyllä, että sieltä tulee ihan eri kaveri vastaan. Tää oli ihan tuntematon. Niin kuin en ole ennen nähnyt tätä. Et edes videolta ole nähnyt, et tiennyt mitään miehestä? En. Mä käsitin, että mä luulin, että on se niitä yksi pidempi kaveri. Mut ei haitannut matsissa. Ei ainakaan silloin, kun kaikki on kohdalla. Ilmeisesti kaikki on nyt kohdallaan tällä hetkellä. Näytti niin vakuuttavalta koko työskentely alusta alkaen. No kyllä, töitä on tehty niin paljon, että kyllä nyt pitäisi olla nyt tai ei koskaan. Nyt ei koskaan, ja se tietää tietysti sitä, että nyt katsotaan heti sitten jatkoon. Tuleeko vastaan nyt tutumpi mies, kun tulee Bulgarian Chitilianov? Oletko häntä vastaan ottanut aikaisemmin? En ole ottanut, mutta niin tiedän kaverin, että on ollut noissa karsintaturnauksissa. Näkyy tässä näin. Joo. Puna-asuinen. Se oli 60 viime vuonna Houstonissa, niin bronssilla muistaakseni. Eli kova kaveri. Pasuri vielä. Tosi hankala tyyli, olen nähnyt sen otteluita. Mutta en ole itse ottanut vastaan. Kova kaveri, vasuri, mutta kuten sanoit hetken aikaisemmin, kun kaikki on kohdallaan ja nyt tai ei koskaan, niin väliäkö sillä, kuka sieltä tulee? Nythän se este on kuitenkin raivattava tieltä pois. Aivan, ja nyt on tuo kotiyleisön tuki, se on kyllä auttaa tosi paljon. Hyvä henki joukkueessa, ei tässä ole mitään muuta kuin voitot kotiin. Toivotaan näin, kiitoksia. Kiitoksia.